saa sillä kontakti. Punaisella vestii kontakti. Viollinen erittää lähellä. Onko se siinä rakennuksessa, minkä vieressä te olette? Rakennuksen toisella puolella. Kiivi, muhun on osunut vihollinen edessä, vapistissa rakennuksessa. Perkele. Me tiedottaa valkoisella savulla venäläisiä, ei ammuta sinne. Venäläiset on luvan luvan. Nortis kontakti. Punainen kontakti norttiin. Vielä ne kannattaa flankata. Pelissä, mutta mä oon osunut. Enempää ei tullut miestappioita ja ollaan noin 300 metriä moskeijan south east puolella. Koitte. Ykkönäkö. Mä tarvitsen tota punaista kynää ja sitten pätsäystä. Ykkönen. Tilanne raportti. Melko raskas kontakti VP2. Koitte. 30. Kolmonen kuulee. Pääsettekö siitä vahvistamaan suoraan pohjoisen ykkösen asemia? Ykkösellä kova kontakti. Tumannassa talossa, talousvestiin päin ihan jäättävän loukkaantunut. Verta tulee, kun ois menkat. Joo, meillä ilmeisesti kaatu porukkaa tuossa äsken. Vestis päin edelleen kontakti. Selvä. Olisiko jollain morfiini ollenkaan, mun ruuhta värisee aivan helvetisti. Mulla on pari, mutta mulla on värisee kanssa. Ykkönen heittää punaista smokia VP1:llä, me ollaan siinä. Koitta. Korjaa VP2:lle. Mikäs Tumalla on ongelma nyt tällä hetkellä? Oliko... Mä pöllin siitä kaikki nuo lääkintävarusteet. Joo, morfiini kaipa. Siviili... No, mä pistän. Mulla on tuo. Okei. Okay. Ykkönen kolme, mä ollaan tässä TVR:ssä. Kiitos. Okay.